No niin. Siinä on tota. Elikkä esitellään Eumerin uutuus Spinner Spintupe. Ja Spinner Spintupe tulee kahta kokoa, tulee 6-rammanen ja 8-rammanen. Ja miksi me tarvitaan Spinner Spintupe? Elikkä kesällä vesi lämpee, vesi menee alas, kala vaatii aktiivisemman uiton. Elikkä normi spintupella heitetään koskella, kun kala on pohjassa, me heitetään pohjaa vähän niinku jikaustyyliin ja pompotetaan siellä. Mutta näin kun vesi lämpee, niin kala vaatii nopeamman uiton, niin silloin heitetään spinner spintupeen. Elikkä heitto, ja kun oot heittänyt, niin sit alkaa saman tien kelaamaan. Kelaamaan, ja kelaus saa olla aika nopeetakin välillä. Viehe ui. Elikkä siinä on spinner spintupe. Vuoden 2018 uutuus. Toimii takuu varmasti kirjolohelle, taimenelle, ahvenelle, kaikille mitä koskessa, ja myös voi merellä heittää kivikolta ahvenia ja näin, että siellä missä muutkin lipat toimii. No. Nätisti hikikeppi kirjolle. Mikä vapa se on? Sigari. Komia möllikkö. Se oli kolmas heitto uudella spinner spintupella, niin nätti. Plus kakkosen kirjolohi. Takuu varma. Toimii. Silloin kun tarvii just kalalle aktiivista uittoa, niin spinner spintupe. Ensi kauden uutuus.